Eli tämmönen 100 gramman Valkampin kultaharkko. Puhutaan vähän niinku suklaalevy kultaharkko. Sä pystyt tästä napsimaan siitä aina napsaset rivin pois ja sit pystyt napsimaan tästä vaikka gramma kerrallaan. Eli ostaa vaan tämmösen Valkampin 100 gramman kultalaatan. Jos tulee elämässä sellainen tilanne, että tarvii vähän rahaa, niin tästä on aika helppo napsia gramma kerrallaan pois näitä ja tulla myymään niitä meidän tuohon kivijalkaliikkeeseen. Helppoa. Eli tosiaan myydään kultaa ja myydään hopeeta. Tuu ehdottomasti käymään meidän kivijalkaliikkeessä Hämeenpuisto 31. Paine mieleen. Sieltä saa aina laadukasta papukahvia ja myös ostetaan kultaa ja hopeaa. Alueena ihan koko Suomi. Ihan sama mistä päin Suomeen oot. Laita rohkeasti viestiä, niin tullaan tekemään ilmainen kotikäynti. Muista ottaa meidän kaikki sometilit haltuun ja pysyt mukana matkassa. Ja tiedä vaikka voittasit joskus meidän jossain arvonnassa jonkin kokoista harkkoakin.